Arvoisa juhlayleisö, vanhemmat, rehtorit, opettajat ja muu juhlaväki sekä erityisesti te, tuoreet ylioppilaat. On suuri kunnia olla pitämässä tätä puhetta ja tällä hetkellä en haluaisi olla missään muualla kuin juuri tässä teidän kanssanne. Tänään on se päivä, kun kunnianhimo ja sinnikkyys paiskaavat kättä. Se päivä, kun yksi etappi on saavutettu 56 mykkiläisen elämässä. 75 kurssia, miltei 500 päivää ja lukemattomasti niitä tunteja, kun olemme istuneet luokassa seuraten toisella silmällä opetusta ja toisella ulkona odottavaa maailmaa, joka tulisi olevan tällä päivämäärällä meidän. Sitä sanotaan, että ylioppilas on sivistyksen huipulla, mikä on varmasti hyvinkin totta. Kuitenkin kattava kurssivalikoima ja kirjaviisaus eivät yksin tee sivistystä. Se on kokonaisvaltaisempi käsite, joka sisältää myös arjessa toimimisen taitoja, uskallusta ja uteliaisuutta. Näitä opetussuunnitelma ei suoraan määrää meille annettavaksi, mutta niitä Vääksyn yhteiskoulu on hyväksyvällä ilmapiirillään meille tarjonnut. Triviatiedon lisäksi olemme kahmineet itsellemme reilulla kädellä hiljaista tietoa sekä henkistä pääomaa. Lainatakseni rakasta opettajamme Jannea. On se niin hienoa, kun pikkuhiljaa alkaa oppia, miten kannattaa elää. Olemme oppineet ottamaan itsestämme vastuuta. Olemme oppineet viemään asiat loppuun. Lähes jokainen täällä oleva tuore ylioppilas voi varmasti allekirjoittaa sen, kuinka haastavaa on omatoimisesti käydä syyllistävästi tuijottavan kirjapinon kimppuun, kun kukaan ei ole vahtimassa. Kuitenkin yrittäjyyden ydin on siinä, että uskaltaa yrittää. Tässä salissa oleva valkolakkirivistö on oman yrittämisensä ja osaamisensa todiste. Tämä päivä on kiitos vuosikymmenen mittaista opiskelustamme. Eikö kuulostakin aika pitkältä? Se tosiaan on pitkä. 12 vuotta on yli puolet elämästämme. Tosiasia on kuitenkin se, että yksin emme olisi tässä pisteessä. Siispä, olitpa sitten vanhempi, isovanhempi, oppilas tai itse ylioppilas. Pysähdy tänään katsomaan sitä, mitä on ympärilläsi. Se on kaikki sinun ja siitä on aihetta olla tänään ylpeä. Vanhemmat ja sukulaiset, olette toimineet korvaamattomina tukipilareina ja kädenojennuksina, joihin on tiukkana hetkenä voinut tarttua. Väsynyt ja stressaantunut lukiolainen koeviikon aikana ei ole aina välttämättä ollut se innoittavin näky. Ansiosta, ylpeänä ja hyvillä mielin voitte olla jakamassa tätä ilon hetkeä. Kiitos teille kärsivällisyydestänne tämän taipaleen aikana. Ja te, rakkaat laumaansa rakastavat opettajat, suoraselkäinen rehtorimme sekä lähes ihmeisiin taipuva opinto-ohjaajamme. Teille kuuluu myös suuri kiitos siitä, että tämä sametunnelma on tänään koristamassa päätämme. Toivon, että ymmärrätte sen, kuinka suurina esikuvina olette meille toimineet. Rationaalisen tiedon lisäksi olette vanhempiemme tavoin olleet eläviä esimerkkejä siitä, ettei se aikuisuus niin pelottavaa olekaan. Kohdatessamme epäonnistumisia olette ohjanneet ja tukeneet meitä, ja onnistumisiemme hetkillä olette vilpittömästi iloinneet kanssa. Näin läheiset suhteet oppilaiden ja opettajien välillä eivät ole itsestäänselvyys, ja Vääksyn yhteiskoulun ehdoton etu onkin se, että täällä opetetaan oppilaita, ei vain kursseja. Sitten te, kauniit ja rohkeat, sisukkaat ja komeat, tuoreet ylioppilaat. Te olette antaneet minulle
palan huumorintajustanne, innostuksestanne ja älykkyydestänne, ja olen saanut teiltä energiaa tehdä tätä työtä, jos sitä kanssanne voi työksi edes kutsua. Olemme huutaneet äänemme käheiksi rekkojen lavoilla, koomailleet yhdessä läpi aamutuntien ja seiskapalkkien. Järjestäneet ikimuistoisia juhlia koulussa ja sen ulkopuolella sekä saaneet rinnallemme elinikäisiä ystäviä. Olemme rohkaisseet toisiamme kiperissä tilanteissa ja auttaneet toinen toisiamme kasvamaan täyteen mittaamme, joissakin asioissa ehkä jopa ylikin. Arkemme on koostunut niistä monista pienistä juhlahetkistä, kun kaveri tarjoaa kahvikoneesta kupillisen tai odottaa, että mennään yhdessä luokkaan ja myöhästytään sitten lopulta molemmat. En ole viettänyt tässä porukassa päivääkään nauramatta, ja välillä tuntuu, että on lukioaikana jäänyt onnelle velkaa teidän kaltaisestanne opiskelutovereista. Meillä on suuria ja ehkä jopa hieman pelottaviakin muutoksia edessämme. Emmekä aina tiedä suuntaa, johon lähteä. Suurin osa pojista ja vuosikurssiltamme jopa muutama tyttökin päätyy vuoden sisällä armeijan riveihin. Osa lähtee opiskelemaan ja osalla ei vielä minkäänlaista varmuutta, mistä itsensä syksyllä löytää. Olemme suurien päätösten edessä. Itseäni rohkaisi kuitenkin 5-vuotiaan siskoni sanat, joka turhautumiseni hetkeä tokaisi. Sisko, ei se haittaa, jos joskus onnistuu väärin. Niinpä, itselleen kannattaa olla armollinen. Meillä on lupa valita väärin ja epäonnistua. Sillä jos on umpikujassa, perääntyminen ei tarkoita luovuttamista. Pitää vain uskoa, että tie avautuu edessäsi, vaikka sitä ei vielä matkaan lähtiessä olisikaan. Tulen varmasti ikävöimään tätä 3 vuoden unohtumatonta taivalta sekä muistamaan hymyssä suin yhteistä arkeamme. Ja uskon, että en ole tämän tunteen kanssa yksin. Mutta kuitenkin, rakkaat ylioppilaat, ei ole loppuja, on vain uusia alkuja. Maailma kuuluu meille elämänhaluisille, meille, joiden sydämessä sykkii nuoruus. Ahmikaamme siis elämää, sillä siinä kohtuus on ehdottomasti liian vähän. Pian vilmamme sulkeutuvat, mutta uudet polut aukeavat edessämme, ja ne polut, ne odottavat kulkijansa. Turvallista matkaa ja sydämelliset onnittelut vielä, tuoreet ylioppilaat. Nähdään illalla tanssilattialla. Kiitos.